Valinsinööri, terve! Seuraavaksi tuleekin tärkeää asiaa meille kaikille Model 3 omistajille tai tämmöisestä haaveileville. Tämä on nimittäin asia, mikä tulee todennäköisesti vastaan jossain kohtaa, jos useamman vuoden tämmöistä meinaat omistaa. Eli kyseessä on nuo taka-akselin puslat. Tarkemmin siellä ylemmän tukivarren ulompi pusla, joka on siellä navassa tai olka-akselissa tai mikä sen nimi on, niin kiinni. Tässä on nimittäin ehkä vähän huonoa suunnittelua sen toteutuksen osalta. Aika monilla on tullut ongelmia jo ihan takuuaikanakin, eli alle 80 000 kilometrin kohdalla. Ja en tiedä, onko ne tähän mun autoon jo joskus vaihdettu vai ei, mutta tässä on nyt 104 000 mittarissa ja nyt ne on jo aika huonossa jamassa. Se alkoi vähän tuntua siinä pikkasen ennen 100 tonnia jo semmoiselta vetelältä tämä auto. Varsinkin huomaa, kun vaikka ohitat ja vaihdat kaistaa, niin siinä on semmoinen levottomuus siinä ajotuntumassa ja aika nopeasti nyt sitten on mennyt huonommaksi sillä lailla, että se vähän niin kuin ärsyttää kyllä. Niin nyt laitetaan ne kuntoon ja mä näytän lähempää, että mistä on kyse ja miten mä vaihdan ne ja voit sitten katsoa, että teetkö samalla vai eri tyylillä. Mutta mennään katsomaan lähempää. Mä laitoin noin nostokiekot tuonne helmoihin, niin nostetaan tää auto nyt ensin ylös. Sitten tehdään semmonen temppu, että laitetaan täältä huoltotilasta tuo hinausmoodi päälle. Noin, se kertoo siellä, että joo, nyt pyörät rullaa vapaasti. Pitää painaa jarrua. Sitten saadaan laitettua tuolta kuljetustilaan. Sitten lähti käsijarru pois päältä. Toi hinausmoodi laitettiin tietysti sen takia, ettei noi jarrupalat pure kiinni tänne, kun meidän pitää irrottaa toi jarrulevy ja jarrusatula kohta tästä pois. No niin, ja tuossahan se ongelmalapsi näkyykin, eli tämä ylempi tukivarsi on tämä tässä. Siellä on pusla täällä päässä, korin päässä ja sitten täällä päässä. Mutta se hauskuus on siinä, että täällä korin päässä se pusla on täällä tukivarressa kiinni, mutta sitten taas täällä navan päässä se onkin tässä olka-akselissa kiinni. Eli jos otat tämän pään irti, niin kuin tietysti otetaan, niin se pusla ei tule tässä mukana. Tää on vaan tämmönen haarukka, mikä on tässä kiinni. Sehän olisikin kauhean kiva, jos se olisi tässä, niin miten helppo olisikaan vaihtaa vaan koko tämä tukivarsi. Eikä tarvitse mitään muuta ihmetellä eikä prässäillä eikä muuta. Mutta näin se ei tietenkään ole. Yleensä se on ilmeisesti, mitä mä oon tuolta lueskellut kokemuksia, niin juurikin tämä ylempi, mikä on ongelma, mutta myös täältä alapuolelta löytyy vastaava viritys, niin nämähän kannattaa varmaankin vaihtaa molemmat, niin kuin mäkin aion tehdä. Ihan tarkkoja jos ollaan, niin se ei ole perinteinen pusla, siellä on pallonivel sisällä, mutta joka tapauksessa puslaksi mä nyt sitä aion tässä sanoa. No miten sitä nyt sitten diagnosoidaan, ettei tarvitse alkaa vaan heittelemään osia autoa kohti? Sekin toki voi johtaa oikeaan lopputulokseen, jos aloittaa tuosta, koska se on yleensä se varmaankin todennäköisin kohde sitten, mutta ei se välttämättä silti ole halvin konsti lähteä lähestymään asiaa, niin tämä on aika helppo. Eli siinä tapauksessa, jos tämä on jo aika huonossa kunnossa, niin kuin mullakin on, niin ei tarvitse oikeastaan muuta kuin nostaa auto ylös, saadaan rengas irti maasta ja sitten tehdään näin. Tekin saatatte kuulla tuosta mikistä ton äänen, eli ihan selvästi klonksuu, kun sitä kääntelee tuota rengasta. Eli mulla se tekee oikeastaan joka suuntaan, että teen mä sitten näin. No tuossa suunnassa ei. On sillä vähän väliä, että mihinkä suuntaan sitä kääntelee, mutta kannattaa kokeilla useammasta suuntaan. Sitten tosiaan se, että millä sen saa paikannettua tuohon oikeaan kohtaan, niin kyllä se musta järkevin oli, että käsi tänne vaan siihen pusla- ja tukivarren päälle ja tunnustelemaan, että tuntuuko niissä liikettä sitten, kun tätä heiluttaa. Ja siinä voi tietysti pyytää kaveria apuun, niin se on vielä vähän helpompaa sitten. No tässä olisi nyt mulla tämä uusi osa, mikä heitetään tuonne paikallensa, ja nämä ei todellakaan ole kalliita. Hinta on noin 15–20 € kipale. Ja näitähän nyt sitten on tosiaan 4 yhteensä, jos aiot vaihtaa molemmille puolille ylemmät ja alemmat, niin ei ole kallis operaatio, mutta työläs tämä on, kuten kohta nähdään. Mennään katsomaan tätä osaa vielä vähän tarkemmin. Eli mä päädyin tuohon SKF valmistamaan pulikkaan, ja tosiaan ei ole kallis ja mun mielestä merkkinä semmonen, minkä uskaltaa ostaa. Tuossa näkyy toi tarkempi koodi sille VKDS 339008. Tuolla kun lähdet googlailemaan, niin rupeaa näitä löytymään. Löytyy ihan kotimaisista verkkokaupoista ja toki ulkomailta myöskin. Ei se tämän kummempi oo. Tuossa näkyy toi helma, eli tuonne päinhän se silloin työnnetään paikoillensa. Tuolta menee pultti vain läpi ja nyt käsin tätä varmaan saa käänneltyä tässä. Ei, pitäisi olla joku kepakko. On hyvin huonosti sittenkin, mutta tosiaan täällä on pallonivel, eli tää kääntyy tää holkki tuolla sisällä sitten joka suuntaan. Kiinnitystapa on ihan vaan prässäämällä, eli tää on tiukka sovite sinne olka-akselin reikään, niin sillä pysyy. No niin, sitten aloitellaan tää purkamishomma.
tää on aika suoraviivasta semmoselle, joka on aiemminkin tämmöisiä auton jarru- ja ripustushommia tehnyt. Niin jarrusatula ensin tästä pois. Ja sitä varten tarvitaan tämmönen E18 hylsy, eli tää on tämmönen vähän niin kuin käänteinen torksi. Noin, otetaan tuosta toi ylempi pultti ekana vaikka auki. Nämähän nyt tietysti on aika tiukalla. No. Se oli ensimmäinen, eli tollanen pultti. Se alempi pultti on siis tuossa noin. Tässä nyt tietysti jos tuntuu siltä, niin voisi herkistellä näitä jarrujakin samalla, että liikutella vähän mäntää ja mahdollisesti laittaa vähän rasvaa tuonne liikkuviin osiin, mutta se on sitten eri tarina. Noin, sieltä lähti toinenkin. Ja sitten pitäisi lähteä jarrulevynkin. Tässä jarrusatula noin. Ja mulla on nyt viriteltynä tänne valmiiksi paksu rautalanka tuolta tuon iskaritolpan ympäri tuolta ylhäältä, niin mä saan siihen tän ripustettua. Tyyli on tietysti tässä aika vapaa, että kunhan sen saa johonkin tästä niin, ettei se letkujen varaan jää roikkumaan. Noin, se saa olla siinä. Sitten kun on saatu satula sivuun, niin otetaan tää jarrulevy tästä irti. Se on tuolla 10 millisellä pultilla tuossa kiinni. Tämähän ei ole edes tiukassakaan, sen tarkoitus on vaan pitää tämä niinku oikeastaan näissä niinku asennustilanteissa, ettei se tipahda tuosta. Pyörän pultithan saa sitten muuten siihen jumittaa. Ei tässä ole mitään. Täällä taustapuolella on tällaista niin kuin vähän huonon näköistä kyllä, että varmaan saisi näitä jarruja vähän käyttää enemmän. Aika jännästi on hapettunut tuosta reikää tonne. Itse asiassa tää niin kuin etupuoli oli paljon paremman näköinen. Pientä rappua on, mutta ei nyt vielä häiritsevästi, mutta tää on vähän sen näköinen, että vähän voisi jarrutteluharjoituksia pitää jossain kohtaa. Otetaan seuraavana vielä vaikka tämä jarrukilpi tästä sitten irti. Se pitää siitä kuitenkin poistaa. Tähän tarvitaan T30 torksi, 3 pulttia. Aloitetaan tuolta ylhäältä. Vähän liikutetaan tuota noin niin. Ja itse asiassa kolmatta on aika vaikea saada pois ennen kuin otetaan tämä napa tästä pois. Otetaanpa tosiaan tämä pyöränlaakeri ja muu tästä pois nyt sitten, niin pitää tuo napamuntteri tuosta löysätä, niin mä vähän ensin putsaan tuosta. Näyttää olevan vähän ruostetta, niin pyörii sitten vähän mukavammin. Noin, ja pistetään tuosta vähän apuja sinne. Täräytetään sitä vähän. Virallisessa ohjeessa sanotaan, että ei mielellään pulttipyssyä tähän, mutta tää on tämmönen pieni ryöpi vaan, niin kyllähän tällä vähän voi täräyttää. Siinä. Kuulo aleni pikkasen taas, mutta en jaksanut laittaa suojaimia. Tämähän nyt tietysti periaatteessa voisi varmuuden vuoksi jättää tähän vielä vähän suojaksi. Jos sattuu, että seuraavassa vaiheessa tulisi semmonen joku lipsahdus, niin se suojaa tuota kierrettä. Koska nythän tosiaan tää vetoaksilla pitää painaa täältä laakerista sitten pihalle, eli tuosta tuonne päin. Niin siihen me tarvitaan nyt sitten tämmöistä ulosvetäjää. Tää on se niin sanottu kukkomalli, kun tämä nyt sitten on. Ja tähän olisi hyvä, kun olisi semmoinen kolmikäpäläinen yhtä jykevä kuin tämä, mutta kyllä mä ainakin toiselta puolelta tällä sain. Mutta ongelma on se, että täällä on nämä pulttien kannat täällä ja niitä kun on 5, niin sieltä ei oikein helpolla löydy sellaista paikkaa, mihinkä tämä niin kuin menisi niin, että ei toinen käpälä olisi sitten siellä pultin kannan takana. Mutta katsotaan nyt kuinka meidän tällä kertaa käy. Se oli se mun kolmikäpäläinen sen verran hentonen, että sillä taas ei saatu tähän mitään aikaiseksi. Siinä, ja laitetaan vähän tuosta vielä tänne liukastetta, niin ei ainakaan tule ongelmaksi sitten, ettei tuo pyörisi tuossa, ja lähdetään siitä kiristämään ja katsotaan mitä se alkaa meille sanomaan. Joo, nyt lähtee niin pahasti vinoon, että tuosta se ei onnistu mitenkään päin. Tää nyt on tällaista käytännön koheltamista ja räpeltämistä sitten, että miten tämän kukin saa toteutettua. Pitäisikö tässä vaiheessa sanoa, että on toinenkin mahdollisuus, että kaikkea tätä ei ole pakko purkaa, jos haluat käyttää ulosvetäjää ja onnistut ulosvetäjällä tuon niin kuin kiskomaan tuon vanhan ja uuden asentamaan ihan tänne sitten niin kuin akselistoon päin, että ei tarvitse purkaa tätä kaikkea, niin se on ihan fine, mutta mä tuun käyttämään prässiä ja mä huomasin, kun tuolta toista puolta tuossa tein aiemmin, että
toinen pusla vaati 5 tonnin puristusvoiman, että sieltä lähti, niin se voi olla ulosvetäjälle, ainakin jos se on semmoinen joku omatekoinen viritys, niin vähän kova vaatimus semmoista voimaa siihen saada, mutta en sano, etteikö olisi täysin mahdollista. Ja kyllä tuolla ainakin jossakin Facebook-ryhmässä näytti väki onnistuneen siinäkin, ja olen mäkin Pemariin toki vaihtanut puslia ulosvetäjällä. Ihan vastaavan tyylisiä. Katsokaa, sehän lähti liikkeelle. Tämähän oli helppoa. Se ei juuri edes paukahtanut. Se lähti todella sievästi. Niin mä annan ton olla nyt tuossa vielä ja irrotan nyt sitten tuolta nuo navan pultit täältä taustapuolelta. Niin sitten ton saa pukattua tuosta pihalle. Olisikohan ollut 18 siellä. Aivan niin kuin olisi. Lyhyempi jatko, kun tuokin liian pitkä. Tätä pyöränlaakeria pitää siis 3 pulttia tuolta taustapuolelta, ja nehän näkyykin täällä sitten niin kuin tosta, että kyllä ne on aika helppo tuolta paikantaa toiselta puolelta, vaikka ei sinne oikein nyt näekään mitään. Mutta katsotaan, lähtisikö tuo ihan vaan suosiolla tuosta vielä, kun oikeaan suuntaan kääntää. No. Ensimmäinen. Se oli toinen. Vähän on huonosti tuota tilaa tuossa. Tuossakaan juuri enempää tilaa on. No oli siinä sen verran. No. Tämmöstä pulttia sieltä rupeaa tulemaan. Okei, koitetaan työntää toi tosta sitten kunnolla ulos. Eihän tämmönen yleensä näin helposti mene. Ainakin tuo toinen puoli oli paljon tiukempi. Okei, nyt täytyy toi mutteri sitten kyllä ottaa irti tässä kohtaa, koska nyt se rupeaa vastaamaan tonne. En tiedä, tulisiko tuo tuolta jo hyvinkin helpolla, mutta käytetään nyt tätä työkalua vielä, kun se tässä on. Näin se käy. Noin. Joo. Tässä kohtaa tietysti voisi todeta, että no voisihan tämän pyöränlaakerinkin vaihtaa samalla, mutta kyllä mun mielestä nyt pyöränlaakerin pitää vielä toinen satku kestää. Ja vähän semmoinen pieni aavistus, että täällä ollaan sitten siinä parin satkun kohdalla viimeistään sitten taas jotakin tekemässä, ehkä jo ennemminkin, niin se voi sitten vaihtaa siinä kohtaa. Irtos kyllä aika kivuttomasti tosiaan tuo. Nyt otetaan sitten tuo irti. Siinä oli tosiaan vain nämä 3 torksia, joista yhden jo otin pois. Tuossa kävi äsken saman värinen Model 3 Performance. Käytiin pienellä koeajalla ja tuntui kyllä maukkaalta, ei siinä mitään. Hyvin sama autohan se on, mutta oli vielä madallettu ja ääni eristetty ja hifiä päivitetty ja muuta, niin oli kyllä parempi siinä mielessä kuin tämä selvästi, että kyllä olisi voinut päikseen vaihtaa saman tien, mutta mä luulen, että siihen ei ihan olisi autonomista innostunut. Niin, mutta hyvä. Nyt näkyy jo tämä itse pääpahis täällä, eli tämä olka-akselinapa hässäkkä tässä. Ja siinä on tuo, mitä me lähdetään tuolta kaivelemaan irti. Mutta niin kuin sanottu, niin täällä on myöskin täällä alatukivarren päässä, niin täällä on ihan samanlainen, niin se tulee myöskin vaihtumaan. Seuraava projekti on irrottaa tämä koko mötikkä tästä, koska mä aion prässillä nämä puslat täältä pois, niin jotta voi prässiä käyttää, niin tää täytyy viedä prässin luokse. Prässi ei mahdu tänne auton lokasuojan sisälle. Voidaan aloittaa vaikka tuosta, että otetaan toi ABS:n sensori tuosta pois. Olisi joku, tämä on vähän raju työkalu tähän, mutta jollakin pitää tuota vähän pukata. Noin, tämä on tosiaan ihan muovia, että tätä kannattaa kohdella sen mukaisesti. Otetaan se myöskin tuosta kiinnikkeestä irti tuo johto. Noin. Se voi mennä sitten asumaan jonnekin tänne tuohon hetkeksi aikaa. Jos haluaa yrittää helpottaa elämäänsä, niin näitä voi tietysti vähän koittaa täältä pikkusen sotkea. En tiedä, onko lopulta kuinka suurta vaikutusta. Ja nämä nyt kohtuu hyvin tämän ikäisessä vielä aukeaa, kun ei ole kyseessä 15 vuotta vanha auto. Aloitetaanpas näistä pääpahiksista tosiaan ensin. Eli tämä, mitä nyt aiotaan tässä tärkeimpänä vaihtaa, niin avataan se tosta pois. Eli tuosta noin. Koko auto heiluu tosi uhkaavasti tässä nosturilla. Milläs tuolla saisi painettua tuosta? Tuosta. Noin, tuo näyttäisi tuo
pärjää tuossa olemaan, eli toi valojen korkeusanturi, niin annetaan sen olla siinä. Alatukivarren pusla kautta pallonivel seuraavana tuosta. Vähän löysään sitä vain ensin. Me saadaan sitten oikeastaan laittaa sinne varmaan tuohon tunkki alle, koska täällä on tämä jousi kuitenkin vielä sitä painamassa tuossa ja pitää laittaa sinne vähän tukea alle. No niin, tuolla tavalla laitoin ton tunkin tuonne alle sitten tosiaan ja sieltä pitää vain ottaa tämä muovisuojus pois, ettei rikota sitä tuolla tunkilla, niin tää on ihan fiksu, että tää on vaan 1 millisellä pultilla tosta kiinni, se ei ole sen kummempi, niin se sitten taittuu ja irtoaa sieltä alta sitten. Tuosta vaikka tuo. Tosiaan 18 millisiä nämä pienemmät on täällä. Noissa on vähän jännitystä, niin voipi yrittää vähän täältä avittaa tuosta. Joskus onnistuu, joskus ei. Avaan näitä muitakin samalla, niin jospa se sitten helpottuisi. Tämähän alkaa olla sitten kuulkaas irti. Eli nyt vaan vähän nytkytellä. Ei, yksi asia. toi koiranluu unohtua. Joo, se on 15. Kuusiokolo pitämään sitä paikallansa. Ettei se ala pyöriä tyhjää tuo pallonivel siellä. Mä laitan sinne tuon räikkälenkin, niin sillä on nätti avata. Mitähän ei tarvii irrottaa niinku tuolta toisesta päästä, että irrotetaan kaikki vaan täältä niinku pyörän navan päästä. Kaikki noin tukivarret saa jäädä tonne. Sitten täältä jo onkin tulossa syliin kovaa vauhtia. Noin. Vähän työstetään, niin siinä se on. Teslan virallinen korjaus tosiaan taitaa olla, että tämä vaihdetaan tämmöisenä kokonaisena klönttinä puslineen päivineen, mutta se ei ole nyt se konsti, mitä valeinsinöörin tyylillä käytetään. Täällä on muuten jännä. Tuolla on sinisiä merkintöjä pantu tuohon, että joku on ehkä vaihtanut ton puslan tuohon joskus. Tää pitää tietysti katsoa, että tää vetoaksilla ei täältä pääse pullahtamaan toisesta päästä pihalle, mutta mä uskon, että se nyt pysyy tuossa, kun ei sitä häiritte kovin paljon. Sitten siirrytään tonne prässäykseen. No niin, tässä on tämä prässi sitten, mitä käytetään, ja tää on tämmönen harrastemalli, kai näitä jossakin Kiinassa tai missä tehdään, ja löytyy ainakin 2 kaupasta hyvin samannäköistä laitetta. Mä ostin tämän tämmöisestä kaupasta, mikä myy tämmöisiä sinisen värisiä, mutta näytti toisessa kaupassa olevan punaisen värisenä aivan justiin samannäköinen laite, ja sama hintakin 229 oli molemmilla, että ei nyt välttämättä ehkä tätä hommaa varten kannata tällaista ostaa, jos ei mitään muuta käyttöä ole prässille, mutta mulla aina välillä voisi ollakin, niin mä sen takia halusin nyt ostaa tämä, vaikka tämä vie typerän paljon tilaa tallissa, mutta ei se auta. Vietään vähemmän kuitenkin kuin semmoinen oikein niin kuin korkea malli, niin tämä on tämmöinen vähän niin kuin pöytämalli periaatteessa. Mutta se, mikä on hyvinkin oleellista tässä hommassa, niin nämä on jonkinlaiset holkit sitten, millä saa tämän homman tehtyä, eli tarvitaan tämmöinen vastakappale. Eli tästä kun lähdetään työntämään tuota puslaa ulos, niin tarvitaan jotain, mikä on suurempaa kuin toi puslan kehä sitten, ja sen sisälle saadaan työnnettyä se pusla sieltä sitten ulos, ja ulospäin pukatessa mä oon käyttänyt tämmöistä jotakin holkkia, mikä sopii jo tuohon keskiosaan, että tosiaan kun siellä on se joku pallonivel tuolla keskellä, niin se tuntuu kestävän aika hyvin tuostakin työntämistä, ettei ole pakko tuolta ulkokehältä saada sitä pökättyä. Mutta sitten takaisin laittaessa, niin sitten on hyvä olla tällainen, mikä ottaa siihen puslan tuohon metalliseen ulkokehään, että ei sitä uutta työnnetä tuosta sitten paikallensa. Nämä on tosiaan tämmöisiä valtavan hienoja. Mä tein nämä pakoputken paloista, kun siinä vaiheessa kun hommaa rupesi tekemään, niin totesin, että joo, ei multa oikein löydykään riittävän hyviä näitä. Niin tässä esimerkiksi on 2 pakoputken pätkää sisäkkäin, joka oli just niin kuin sillä, että ne menee tiukasti sisäkkäin. Pari tuollaista isoa prikkaa hitsattu sitten tonne, siitä saa pökättyä, ja sitten tuolta myöskin laitettu hitsisauma sitten tonne molempiin päihin, että pysyy työkalu kasassa. Tuli ihan jämäkkä loppujen lopuksi. Sitten tämä toinen, niin tässä on vaan yksi vähän isompi pakoputkin rööri, ja siihen on sitten vain hitsattu vahvisteet tonne kylkeen ja sitten tonne kehälle, niin se pysyy kasassa, vaikka sitä vasten pökätään voimalla, niin jos siinä ei ole noita vahvikkeita, niin se hyvin äkkiä menee lyttyyn. Voi tulla tämmöistä jälkeen, niin kuin mulla oli tällainen, sitten vielä tämmöinen päätypala, missä on nuo halkiot tuolla, niin eihän se kestänyt. Noin, siinä alkaisi olla, eli tässä joutuu vähän nyt askartelemaan, että saa
tämän mahtumaan tämän paketin tänne prässin väliin, mutta pikkasen kun tuohon rakentaa tuollaista korkoa, niin se jollakin lailla onnistuu. Kokeillaan tuosta alkaa työstämään. Se lähti kohtuu mukavasti sieltä. Olisikohan 3 tonnia tullut. Tuntuu, että se vähän pökkää tuolta. Noin, se lähti uppoamaan sinne. Yes. Se on aika tarkka, että saa ton tuolta, että se mahtuu tulemaan tuolta välistä sitten se pusla, mutta kyllä sen juuri mahtuu. Tää seuraava on sitten tämän asettelun osalta aika piece of nakki tuohon äskeiseen verrattuna. Tää on hyvin tilaa laittaa toi taustatuki tonne kohdallaansa. Laitetaan noin, että näette ton painemittarin. Kai tää on oikea suunta. Oho. No oli helppoa. Nämä lähti paljon helpommalla mitä siellä toisella puolella. Tahtoo olla, että nämä kaipaa vähän siistimistä nämä reijät sitten tossa, niin mä otan tuolla Dremelillä semmoset isommat siipaleet sieltä pois. Siellä joistakin kohdin, kun sieltä prässää pois puslaa, niin se saattaa vähän repiä näitä seinämiä ja sinne tulee koloja ja sitten taas toisaalta siihen jää semmonen klöntti monesti siihen kolon reunalle, niin tasoittelen ne tosta pois ensin Dremelillä ja sitten vähän hiekkapaperia perään. Tuolla ei ole kyllä paljon mitään. Mä kuitenkin aloitan ensin tuolla. Se on kyllä aika hyvä. Mä teen pikkasen tuohon pientä viistettä, että saa helpommin sen uuden puslan menemään. En tiedä voisiko olla, että tää olisi jo vaihdettu tää koko osa kertaalleen, kun täällä oli niin siistin kiiltävät nämä puslien paikat täällä, että se oli paljon karumpi se toinen. Se oli ihan hapettunut tuolta sisältä, mutta tää ei ole kyllä oikeastaan ollenkaan. Mä tykkään laittaa tämmöistä rasvaa myöskin tonne väliin, niin ehkä se vähän helpottaa tätä hommaa, niin laitetaan nyt tosta. Ei nää koskaan liian helpolla tänne yleensä niin kuin mene. Ensimmäinen on sisässä ja kumi on ehjä ja se on ihan söötisti siellä. No joo, katsotaan miten numero 2 lähtee menemään. Ei ainakaan suoraan. Tuosta se suoristuu. Vähinsä. Tää on hankala kun se osuu tuolta tuonne, että tämä on pikkusen vielä tällä vähän niin kuin vinoja nämä pinnat ja sitten tämä tulee tuohon eteen, niin on monenmoista hankaluutta. Mutta lähti se nyt tuosta menemään. Yllättävänkin hyvin lopulta. Pitäisi olla tuolla tilaa. Tää menee kerralla. Se on siellä. Tuo on siisti, kumi on ehjä. Pikkasen tuli metallisilppua, kun ei se meinannut lähteä suoraan. Sielläpä se nyt kuitenkin on. Nyt aletaan olla aika vahvasti voiton puolella, nimittäin sitten kun on uudet puslat tähän saanut, niin melkein voi jo taputtaa ittiänsä olkapäälle, mutta no, pitäisi nyt kuitenkin laittaa tänne takaisin vielä, niin laitetaan. Voin tässä vaiheessa sanoa, että mitään en laita tiukalle vielä. Kiristys tehdään sitten lopuksi, kun auto on pyörien päällä. Se taisi olla niin, että toisellakin puolella löysäsin tuon iskarin pultin, että ton saa tonne väliin.
No pikkusen piti takuta tuossa äsken, mutta sain nyt tämänkin. Panin tuon pultin nyt vaan toisinpäin, niin, koska se väännätti niin lujaa, että piti saada se pultti sinne ensin, että sen sitten niin kun sai menemään sieltä läpi, niin kun se meni tuota toista kautta, niin sitten se onnistui ja ei tuon kai pitäisi vaikuttaa sinänsä mihinkään, vaikka se on noin päin tuossa, että mutteri tulee tänne, niin mennään sillä. Joo, mutta sitten jatketaan. Pistetään tänne takaisin nämä, mitä on irroteltu. Tää piti muistaa panna ensin tää jarrukilpi ja sitten vasta se pyörälaakeri. Joku on siellä suunnitteluosastolla tuumannut, että olisi siistiä, kun tässä lukisi Tesla tässä jarrukilvessä, niin nyt siinä sitten lukee. Mä tein tämmöisen tempauksen, että mulla on tuolla tunkki nyt alla ja laskin tätä autoa sen verran tässä alaspäin, että tää on kutakuinkin pyörillänsä tässä, paitsi tämä kulma, joka on tuon tunkin varassa, niin tässä on mulla tilaa sitten käydä kiristelemässä nämä ja pitäisi olla aika lailla niin kuin ajoasennossa nyt sitten tämän ripustuksen, niin ei jää turhia jännitteitä niihin kumipusliin sitten. Joo, ei mitään. Tää taisi olla 134 tää ylempi tukivarsi täältä, siis newtonmetriä. Noin, ja alempi oli 115 vissiin. No niin, nyt on Teslan kulku taas siinä mallissa, missä pitääkin olla ton perän osalta. Etupäähän tulee vielä juttuja ja siitä tulee videota kohta sitten, mutta täytyy nyt tässä vielä sanoa kyllä niin kuin totuuden nimissä, että vaikka videolla kaikki näyttää helpolta, niin mä olin ensin tehnyt sen apukuskin puolen tietysti ennen kuin kuvasin, niin vähän tiesin jo mitä olen tekemässä ja mulla meni 2 ylimääräistä puslaa siinä prässäyshommissa, että ei se nyt aina ihan niin sujuvasti mene, miltä se videolla näyttää, mutta sitten se rupesi sujumaan se touhu, niin tämä meni jo mukavammin sitten tämä toinen puoli. Jos tämmöiset Tesla-videot kiinnostaa, niin tuosta bannerista voit klikata, siellä on suoraan mun kanavan kaikki Tesla-videot soittolistalla ja tokihan mun kanavalta löytyy kaikkea muutakin auto- ja tekniikka-aiheista ja jos tämmönen meininki kiinnostaa, niin ei muuta kuin kanavaa tilauksia ja peukkua ylös ja näitä tuttuja juttuja. Niin mehän nähdään sitten taas aivan kohta. Noniin, moro!